Moi! Olen Pursiaisen Irja ja olen ollut yksin yrittäjänä Varkaudessa jo yli 30 vuotta. Aika oli haasteellinen 90-luvulla aloittaa yritystoiminta ja haasteellinen aika on yrittäjille myös tänä päivänä. Ja läksin ihan mukaan kunnallisvaaleihin sen takia, että myös pien- ja yksinyrittäjien asema pitäisi ottaa enemmän huomioon kunnallispolitiikassa, koska yrittäjien kautta tulee myös työpaikkoja ja verotuloja ja kaikkea tällaista, mitä tarvitaan. Elikkä olen sitä mieltä, että yrittäjien asema pitäisi enemmän ottaa huomioon päätöksenteossa. Sillä lailla saataisiin enempi kehitystä ja yrittäjäystävällistä tähänkin kuntaan. Ja olen ehdokkaana keskustan riveissä numerolla 70.